Jäätävän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Se on kuulkaa sellainen homma, mutta jos et tiedä, mitä nyt mennään tekemään, niin me täällä puuhastellaan semmoista hommaa, että yhdistetään Ford Transitin runkoa ja tekniikkaa Saab 99, joka on Sammal Saappi. Ja ollaan erittäin kenttäolosuhteissa ja pyritään kenttäolosuhteissa toteuttamaan tämä projekti. Eli laitteesta tulee eksoottinen ja täysin uniikki. Katsotaas, minkälaisessa mallissa tällä meikäläisellä on nyt hommat. Me ollaan siis täällä Vallyksen varaosakeskuksessa paikan päällä. Lunta sataa. Ei ole mitään feikkilunta. Täällä ei ole mitään lumikonnetta täällä. Täällä on peitettynä tällä hetkellä Ford Transitin runko. Siinä on tietenkin moottori paikallansa, tekniikka paikallansa. Siellä roikkuu systeemit. Tankki tuosta vehkeestä lähtee pois. Ei ihan vielä, sille tehdään eräs operaatio tässä. Laitetaan tuosta vähän lisävaloa, niin näette tuon. Siinä on Transitin runko, kori nostettuna pystyyn. Katsotaan, mulla on täällä mahtavat työolosuhteet. Täällä on matto, jonka päälle mä meinaan mennä. Täällä on allapäin näyttää nyt tosiaan tällaiselta. Siellä on pakoputkistot vielä paikallansa. Meidän täytyy siirtää tätä ajoneuvoa, koska mä haluan pakoputken täältä pois kokonaan tuosta. Se tulee lähtemään. Tankki pitää saada pois ja tuota kardaania pitää päästä irrottamaan ja mittailemaan, ja se on inhottavasti tuolla takana. Se on tankin puolelta takana ja tuossa. Niin joka tapauksessa tätä putkea ei voida käyttää, eikä tankki voi olla tuossa kohdassa. Ainakaan näillä näkymin. Se katsotaan sitten myöhemmin, voidaanko se laittaa siihen kiinni vielä. Mutta luulen, että ei. No niin, vilkastaanpas. Mä otin täältä pakoputken pois. Mä otin sen ihan ehjänä. Niin ehjänä kuin se lähti, koska se oli jo poikki. Elikkä nyt näkyy kardaani tuolla. Täällä näkyy kardaani komiasti. Ja mä tässä jo aikaisemmin katsoin semmoista ongelmaa, että täällä on... Tässä nyt ei kameralla, mä tiedän sen, että se ei näy kauhean hyvin. Tässä on kolo ja tässä on kolo. Tämä kardaani on jossakin vaiheessa painunut mutkalle. Ja tässä nyt kun on semmoinen juttu, että mulla on tarkoituksena lyhentää tämä runko, niin me otetaan ja lyhennetään nimenomaan tästä hajallisesta pätkästä. Eli otetaan ja lyhennetään tosta pätkä pois. Ja tehdään sitten niin, että tuo kohta, missä on tuo, niin sitä pitää laskea pikkusen alaspäin, koska tuosta kulmasta ja tuosta kulmasta tulee huomattavasti jyrkemmät sen jälkeen, kun tätä otetaan lyhyemmäksi. Niin tavallaan mä tasotan sitä muutosta sillä lailla. Eli silloin kun se on lyhyempi, niin sehän liikkuu huomattavasti lyhyemmän, nopeammin jyrkempään kulmaan tuosta. Mutta otetaan ja tasoitetaan sitä kulmaa sillä, että lasketaan tuota alaspäin, lattiasta leikataan pätkä pois ja samaten leikataan tästä kardaanista. Ja tämän kardaanin mä nyt en itse sitä aio yrittää suoristaa, vaan mä vien sen sitten ammattimiehelle tehtäväksi. No niin, siinä on nyt kuulkaa syntinen kardaanin pätkä. Elikkä täällä on nyt, mä kokeilin, että täällä toimii
nivelet liikkuu hyvin ja tuolle ei pitäisi olla mitään vikaa. Tämä toinen pää on tällainen. Tämä on aika kätevä. Tuonne pitää laittaa hyvin rasvaa. Tämä liikkuu niin kuin ylös nostelle. En ole tällaisen kanssa aikaisemmin touhannut. Mutta se on siinä. Se on siinä. Tästä nyt näkyy, että nyt jos osaa katsoa silmällä, niin pystyy ehkä näkemään, että kuinka se on taituksissa tuosta tuo. Näin. Tuosta pätkä pois. Ja mä jouduin tosiaan irrottamaan tuon keskiosan tuosta, niin oli helpompi ruuvata sitten tuo irti tuolta tuo takaa. Se on nyt lähtenyt sieltä pois. Näin. Nyt seuraavaksi polttoainetankki ja käsijarru tuo varsi tuolta pois. No niin, täältä on kuulkaa nyt lähtenyt polttoainetankki pois, kardaani pois. Sitten se käsijarrun vipu on irrotettuna lyhennystä varten. Nyt tässä ulkopuolella on semmoinen operaatio, että mä nyt tarvittisin todella kipeästi ja aika piankin tarvittisin 16 tuuman transiitin panteita, koska näette varmaan mikä tässä on niinku homman nimi. Homman nimi, tuolla on 14 tuuman rengas. Ja no, eihän tässä nyt näin mitään. Näin. Korotusta tarvitaan. Elikkä tuo maasturirengas, mä tarvitsin jostakin maasturin kummit ja sitten mä tarvittisin periaatteessa kahdet vanteet. Toiset tulo piikkirenkaille ja toiset tulisi tuollaiselle maasturin vanteille talvirenkaat. Ja nyt kun mä napsautan sormiani, nuo vaan. Eli nyt tässä vaihtui vuorokausi, kuten huomaatte, on taas pimeää ja hämärää. Ja meikäläisen olosuhteet on taas tällaiset, että täällä sataa, ei täällä kyllä kukaan näkyä, mutta täällä sataa vettä. Niin, meidän kohteemme on siinä. Erittäin kosteaa on, kuten huomaatte. Nyt on sitten sellainen homma, että justiinsa suoraan suurin piirtein näiltä kohdilta mä raivaan tuohon lattian tilaa, mä puhdistan ja mittaan tuohon kohdat, mistä kohtia mun kuuluu leikata poikki tuo kori ja sitten hitsataan yhteen. Eli se on semmoinen aika hidas työvaihe, mikä tässä nyt on, ja tämä vesisäde hidastaa edelleen sitä työtä, mutta ei auta muu. Nyt mun täytyy ruveta leikkaamaan tuota ja putsaamaan tuosta tuota kohtaa näkyville. No niin, siinä näkyy leikkauskohta. Pakitetaan vähän tänne taaksepäin, niin näette tätä kokonaisuutta, minkälainen kokonaisuus tässä oikein on. Näin. Eli siellä on renkaiden varaan tuettuna tuota keulaosaa. Takapää päästetään vapaasti katkeamaan. Ja nyt yksinkertaisesti vedetään tuossa lattiassa, näkyy kaksi viivaa. Mä vedän sen suosiolla tuosta oikeanpuoleisesta viivasta nyt ensiksi kokonaan poikki, että tuo retkahtaa, ja se on aika tarkkaan mitoitettu justiin tuommoisesta väliköstä lähtöä yksi välikkö pois. Niin se on silloin just oikean pituinen. Mä joudun sieltä jarruputkeen, jarrupaineen säätimen löysäämään. Ei muuta kuin ruvetaan tuumasta toimeen. Näette nyt vähän sen toivon mukaan, että minkälaiset olosuhteet mulla täällä on leikata. On se niinku irti täältä joku. En itkuu, mutta toisesta päästä vissiin vähän kankua.
Pimiä on ku vuon reiässä, mutta siitä se kuukaa lähti. Nyt pitää saada lyhennettyä tuosta pätkä pois. Täällä alkaas kuulkaa justiin nyt satamaan tosi ilkeästi vettä. Täällä on satanut sellaista räntää ja sotkua. Mutta päivä tässä alkaa vähän niin kuin valkenemaan, niin kuin taustalta näkyy. Kello on jotakin 9 jälkeen. Mitähän tässä nyt on? Olisikohan se 9 paikkeilla jotakin? Mutta katsokaa. Siinä on kuulkaa kaistalle lähtenyt. Ei se ihan ongelmitta siinä lähtenyt, mutta nyt se on puhdistusta ja suoristusta pikkusen ja sitten ei mitään muuta kuin lätkästään tästä liimateen ja kärrylaitos nippuun. Oli siinä aikamoinen ryskääminen täällä vesisateessa. Mutta eiköhän se siitä. Mä oon huomannut, että mulla on ihan pikkuisen taipumuksena vähän liian kovaa ääntä käyttää tässä. Mulla on mikrofoni, niin pikkusen liian kova ääni on meikäläisellä puhuttaessa, mutta koitan puhua vähän sen hiljempaa. Täällä se on. Täällä alkaa taas mukavasti satamaan vettä. Mä oon tuohon hionnut vähän pintoja. Nyt on ajatuksena se, että tuo siirretään tuohon ja jysäytetään kiinni. Eihän siinä ole sen kummempaa. Siinä on meikäläisen pajamaja. Täällä sataa, kuukaa lunta, märkää tavaraa. Aivan märkää matskua. Tää on kuukaa sellaista kenttätoimintaa, ettei oo kyllä tosikaan. Täällä on meikäläisellä suoristus menossa. Täällä oli toinen takarengas, niin meikäläinen oli tuossa leikatessa, niin mä olin mennyt viiltämään tämän koko renkaan puhki. Se aiheutti vähän semmoista pientä vääristymää nyt tuohon lavahan. Tuo lava nyt on joka tapauksessa muutenkin vähän sellainen aivan vintturassa, kun sehän on niin kuin ihan vetelä ilman tätä auton koria. Kyllä se siitä sitten jäykistyy, kun siihen saadaan tuo saapin koppa taas päälle. Mutta minä koitan jatkaa vääntelyä tuohon ja kyllä se kuulkaa siitä eristyy pikkuhiljaa. Pikkuusen siinä tuli paikattavaa rakoa tuohon yläpuolelle, mutta se pitäisi olla nyt aika hyvin suhteellisen suorassa ja oikein mennä siihen. Ja runkopalakkiakin mä oon sieltä jo jonkun verran hitsaillut molemmista päistä. Ja sinne mun pitää vielä käydä hitsaamassa. Mutta eihän tässä mitään, kun täällä on niin jäätävän mukavat kelit hitsailla ja puuhastella, että ei ole tosikaan. Elikkä se, minkä takia mä nyt tämän teen, niin on se, että tuo transitin akseliväli on 34 senttiä pitempi kuin mitä on tämän sammalsaapin. Tästä sammalsaapista, siellä on tosiaan tekniikka irti, siellä on tuo perä tuolla irrallansa. Täällä on täältä puretaan armottomasti tuolta moottoritilasta. Sisältä onkin jo purettu. Katsotaanpa, onko tuo auki tuo meidän sivuovi vai onko se jumittaako se, kun se on tässä asennossa. Ei. Täältä lähtöä tosiaan. Täältä joudutaan vielä irrottelemaan paljon materiaalia pois. Mutta on se niin kuin hyvällä mallilla sinänsä, että siitä ei tarvitse enää noita tekniikan osia ottaa. Mutta nyt kun minä taas vähän vilkaisin sammalsaappia tuossa, niin nyt tuli taas tälle Mad Max-projektille lisää virtaa ja nyt mä menen hitsaamaan tuon loppuun asti, jos vaan koneet kestää täällä kosteudessa. No joo, tässä nyt tuli sellainen homma, että en aivan kerinnyt kokonaan vetää. Mulla on Tuosta päältä on sauma vielä vetämättä ja sitten näiden palakkien takasyrjältä on vielä vetämättä. Sitten tähän tuli, eli tämä on nyt niin, että
kori ei tarvitse mitään, se pysyy nyt, tämä auto pysyy nyt. Laite on siinä mielessä hyvällä mallilla, että se pysyy nyt nipussa. Mutta tässä tuli sellainen homma, että kun mulla on täällä hitsauslaite, niin eli tässä tuli sellainen homma, että kun mulla on täällä hitsauslaite, niin lanka loppui. Eli tämä tarkoittaa sitä, että mun täytyy hommata lisää lankaa, mutta tämähän meni oikeasti tosi hyvin tällä kertaa, nimittäin se on kumminkin siinä mallissa tuolla taustalla, että sen pystyy tuosta jo siirtämään, se kestää siirtämistä ihan hyvin. Tuossa on, eli sieltä palakista jäi semmoset tuommoiset pätkät hitsaamatta ja sitten tuosta päältä näkyvä osuus, niin sen jälkeen se on jes. Ja tää tarkoittaa sitä, että nyt lähdetään kuulkaa kardaania viemään käsiteltäväksi. Vanteet tähän pitää saada. Toivotaan, että seuraavalla kertaa keskiviikkona kello 18.00 tulkaa katsomaan. Silloin näkyy taas videota. Joo, kyllä, tulette.